Morjesta. Se olisi taas tämmönen autokatosjakson vuoro. Sain Silver Foxilta toimituksen ja testikäyttöön C1 ohjaaja. Lähdetään pistämään sitä tuon pyörään kiinni. Mä ajattelin, että mä laitan sen tänne alapuolelle, koska tässähän on niinku 2 joystickia. Jotenkin luonnollisempi ehkä käyttää peukaloilla, kun et alkaisi etusormella sitä käyttämään. Niin ajatus on laittaa se tähän, jättää tämä H1 tänne ylös ja tuo laittaa tuonne alas, niin silloin voi vähän vertailla, että miltä ne tuntuu. Molemmatkin voisi olla tietenkin samaan aikaan, jos pistäisi Bluetooth-yhteyden tänne kiinni, mutta pitäisi sitten saada virta jostain ja itse nyt ei tuossa ole virtoja saatavilla heti, niin laitetaan tuo liitin sillä lailla, että voi helposti vaihtaa noiden ohjelmien välillä, niin siinähän se tulee testattua. Ja jos jotain kiinnostaa nämä ohjaimet, H1, C1, ja haluaisi niitä mennä koittaa, miten ne toimii, miten ne näyttää, miten ne tuntuu omassa pyörässä, niin voi tulla käväsemään tai laittaa viestiä, niin sovitaan joku paikka, missä sitä voi vähän testata, jos ei halua tilata suoraan ja sillä lailla koittaa. Tässähän tosiaan tuli tämä, jos sulla on DMDn kaapelisarja, niin silloin sä voit käyttää suoraan tätä, mikä tässä on mukana. Mutta jos ei oo ja haluat käyttää Bluetoothilla, niin silloin paketissa on mukana myöskin tämä. Laitetaan tuohon kiinni ja silloin sä laitat nämä suoraan sitten virtalähteeseen kiinni. Lisäksi täällä oli hieno kortti. Tuolta löytyy varmastikin vinkit, miten tätä voi asentaa sitten ja on tarraa ja muuta. Tuossa on perus boksin sisältö. Ei muuta kuin nyt lähdetään kaivelemaan tämä liiti tuolta navitelineen sisältä esille. Sen tuonne on hienosti piilottanut, niin en ole ajatellut, että sitä tarvitsee ottaa heti esille, mutta nyt mun pitää laittaa se tuohon noin, niin saadaan aina sitten tarpeen mukaan vaihdettua tätä. Nyt se menee tuossa näköjään, niin laitetaan tuo liitin tälle ulkopuolelle, niin saadaan vaihdettua tuota ohjenta tarpeen mukaan. Nyt olisi saatu johdot paikalle, pisin tuohon punaista teippiä, niin tietää mikä on minkäkin sitten aina kun tässä vaihtelee näitä. Tässä on H1 ja C1 piuha. Niin nyt niitä on helppo tuosta vaihtaa, pitää laittaa vähän nippusidettä tuohon noin, että ne pysyy tuossa saatavilla helposti. No niin, sehän lähti tabletti käyntiin ja vilkkuminen loppu, eli pitäisi toimia. No ainakin tästä sivuttain pystyy liikkumaan. Että kumman optio haluaa. Siinä on tietenkin uusi päivitys. Näitä riittää joka kerta kun käynnistää. Onpa tuosta nyt later sit. Panning mode ainakin lähti. Tosiaan tällä näin saa tästä liikuttua tällä kartalla mukavasti paikasta toiseen. Joo. Pitäisi olla F1-moodi tässä DMD:ssä. Niin tämä tilan vaihtohan tapahtuu näin, että tätä painetaan oikealle ja tätä painetaan vasemmalle yhtä aikaa. Niin noin siinä kävi. Nyt se vaihtui F1:ksi tuo. Joo, mulla on tosiaan tähän nyt sit noihin puttoneihin pistetty omat säädöt. Pistäis tuo vielä kans, eli mulla oli täällä putton 3 on zoom in ja zoom out on putton 2. Vaihdetaanpa tohon, jos mä haluaisin, että tää olisi niinku zoom in, niin sit se on putton 1. Sitten mä haluan, että zoom out olisi tää, kun paina alaspäin. Se on putton 2. Joo, ei se auto kun lähtee testaamaan
tarkemmin, että miten tää homma lähtisi toimimaan ja miten nämä näppäinasetukset olisi tässä parhaat olla. No niin, Tuulitin lopetti vihdoin ja viimein huutamisen, niin päästään katsomaan tilannetta. Mutta ensin fiilikset tosiaan tästä niin on se, että tämä joystick mulla ainakin itsellä henkilökohtaisesti toimii tosi hyvin. Tykkään, että tällä on niinku tosi helppo liikkua tuossa kartalla. Niin kuin sanoinkin, niin tulee niinku luonnostaan tää asento tässä. Kun sä ajat, niin peukku tulee tohon hyvin ja saa käytettyä ja liikuteltua tuota karttaa sitten tuolla niinku parhaaksi näkee. No, sitten tämä. No peukalo tulee tähänkin suhteellisen kivasti, ei siinä mitään. Ja näin, mutta tässä mä huomasin sen, että mulla ainakin itselläni pikkusen joutuu arpomaan sitä, että mitä sä painoit. Ja voi olla myöskin ihan täysin siitä, että ei ole itselläni tuota kokemusta vielä ihan tarpeeksi paljon tästä. Että nyt on vasta pari reissua tullut tehty tällä ohjaimella ja ei ole vielä ihan niin hyvin hanskassa. Mutta sitten kun ne osuu kohilleen mitä haluaa, eli tuossa zoomia on ja ylhäälle päin on pistänyt tuon zoomin ja toiseen suuntaan kun painaa ton, niin noin zoomaa. Ja sitten tuosta pystyy vaihtamaan että minkälaista karttaa näytetään. Niin nää on mulla nyt käytössä tässä ja se on kuitenkin niin toiminut vallan hyvin. Tuolta pääsis jonnekin ja tuolta pääsis jonnekin. Otin tää Osmani nyt tähän auki, koska kaikilla ei välttämättä tietenkään DMDtä oo. Ja aloin koittaa, että miten tämä toimii. Nyt mulla on F1 tilassa edelleen tää ohjain, eli sama mikä oli siinä DMDssäkin. Ja tosiaan tässä pystyy nyt taas rullaamaan tätä karttaa mihin suuntaan haluaa. Nyt on 50 metriä zoomi, niin on aika pieni. Zoomi toimii eteen ja taaksepäin. Ihan niinku defaulttina. Työtä eteenpäin, niin menee kauemmas. Saadaan täältä zoomi. Ja sitten taas kun painaa itteensä päin, niin menee lähemmäksi. Eli tää on ihan vakiotoiminnallisuutta tällä ohjaimella. Mä vähän tää Osmadia vielä tutkin. Ja tosiaan tässä on se Osmadissa se hauska, että miten se kääntelee tätä karttaa. Mulla oli viimeistään sama ongelma, että mä en sitä saanut kun klikkailee Movement Direction tuli nyt tohon noin, niin katsotaanpa, että kääntyisikö se kartta oikeaan suuntaan, kun tästä lähtee ajamaan. Jes. Viimeksi kun mä ajoin, niin ärsytti, että se ei kääntynyt. Niin nyt tuosta tuplaklikkauksella niin saatiin toi oikeaan asentoon. Niin kuin varmaan huomaatte, niin Osmandia tuli käytetty silloin aikaisemmin paljon ja nyt en ole enää ihan hirveästi käyttänyt. Mun Osmandin käyttö on periaatteessa siinä, että mä saan siihen noi maastokartat näppärästi näkyviin silloin, jos on semmosessa paikassa, että mä en tiedä, että mistä vois reittiä keksiä, niin sillä näkyy kuitenkin noi kaikki pienetkin ajourat ja muut, niin se on ihan näppärä siihen. Jos on toinen ylöspäin näppäin, katsotaanpas, eli rullataan vielä ylös, sitten mä painan tätä toista niin ylös, joo, se palauttaa. Eli sitten olisi tuossa yksi näppäin vielä käyttämättä, mihin voisi jotain pientä kivaa ohjelmoida. Vaikka että aukeaa toinen ohjelma tai mitä sinne puttonappiin voi pistää, vaikka että lähtee radio soimaan tai mitä haluaakaan. Sanotaanko hienoa, pistää vähän runtua. Mulla piti 8 olla kotona saunomassa, niin pitääkin mennä vauhikkaasti nyt, että ehtii. Mitäs se kello oikein onkaan? 19.55. Voi olla, että 5 minuutissa ei tästä kotiin ehdi, mutta jos 15, niin se olisi ihan hyvä jo. Pistetään tästä vauhtia ja katsotaan miten käy.
On hieno. Ja sitten onkin Silver Foxin C1-ohjaimen loppu kaneettien vuoro. Tuli tuossa crash-testattuakin, se on nyt tuolla vähän vinossa kun niin tuli ajettu aikamoinen kolari tossa noin. Mutta suoristetaan se ja otetaan tästä loppusanat sen jälkeen. No niin, nyt on suoristus sen verran. Toki tämä on vielä vähän löysällä tässä kiinni, näyttää, että pikkusen mennyt vinoonkin kaatumisen jälkeen. Tosiaan oli semmonen kovempi tälli, että oli tää pyörä muutenkin kaikki nämä lokarit täältä näin niin poikki ja muuta. Peilit rikki ja muuta, niin ei ihmekään, että yllättävän pienillä, jos tuo vähän vääntyy tuosta, niin senhän saa suoristettua. Jos tämä tästä vääntää vaan suoraan, niin se on hyvä sen jälkeen. Mutta muuten, mulla oli aluksi aika paljon totuttelemista tähän näin. Että paino oikeita nappuloita, kun oli tähän H1 tottunut, mikä on täällä ylhäällä. Olen 2 kuukautta tätä käyttänyt. Nyt alkaa olemaan aika hyvin hanskassa tämä ohjain. Ja tää on mun mielestä erittäin hyvä ohjain, jos niin tarvii tämmöistä pienempää, sirompaa ja muuta. Mutta omaan käyttöön H1 tulee olemaan se, mitä tulen käyttämään. Tässä H1 on muutamia asioita, minkä takia tää tulee olemaan oma suosikki, tai onkin oma suosikki. Eli lähinnäkin se, että kun mä ajan, mun ei tarvitse miettiä, mitä nappulaa mä painan, koska tässä on tehty tämmöiset rajoittimet. Eli kun sä haluat painaa zoomia, niin sä tiedät, että sä pistät sormen tohon, niin se on siinä. Pistät vähän ylöspäin, ei mene tonne toiselle nappulalle, vaan miinusta ja keskitys. Kaikki löytyy tosta noin, ja sitten tuolla voi sitten liikkua se, mitä liikkuu. Mutta pääsääntöisesti toi panningi ja liikkuminen kartalla tapahtuu ainakin omassa ajossa, niin sitten kun ollaan asfalttitiellä tai sitten olet pysähdyksissä, niin silloin sä liikuttelet tätä, vaan tää zoomi ja tämän keskittämisen käyttäminen on se tärkein. Ja tässä ohjaimessa ne vaan toimii todella hyvin näillä oikeilla nappuilla. C1-ohjaimessa pitää aina vähän miettiä sitä, että mitä mä painoin, mihin suuntaan. Nyt kun on oppinut käyttämään, niin sitä osaa niinku luottaa siihen, että kun painaa tästä ulokkeesta, niin siitä kun painaa, niin se kyllä hyvin ottaa sen, mutta semmoiseen nopeeseen reagointiin niin ei itselle ainakaan niin hyvin toiminut. Tämä panning joystick tässä on vähän parempi kuin tässä H1. Eli tässä H1 niin sun pitää vähän, miten sitten haluakaan käyttää, millä sormella sitä käyttää, mutta tässä se tulee tietenkin luonnollisemmin nämä peukkuasennot sitten. Mutta molempia voi suositella, tekee tehtävänsä laadukkaita, kestää todella paljon. Pienillä vääntymisillä tuostakin vaan muuta kuin uutta ruuvia tuohon noin, niin saa sen tuosta suoristettua. Löytyy varaosat Suomessa tehty. Ei muuta kuin iso peukku molemmille. Ja nyt kun hankitte Mädissä, niin siellä taisi olla pieni alennuskampanja menossa, että kun standilla käy katsomassa, niin jonkunlainen alennus siellä oli tarjolla. No semmonen homma. Ei mitään muuta kuulkaas, kun nähdään siellä Mädissä sitten ensi viikolla. Se on morjens. Hiekkatien seikkailu kutsuu KTM 690 RJ. Alamaa värisee, kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailu täällä. Tuuli kasvoja hyväilee, vapaus huuma ja soratie seikkailun johtaa. Ei esteet pysäytä matkalaista. ADVC on
uusia kokemuksia.